Hei, olen Jenny ja olen Filippiineiltä. Olen lähihoitaja-opiskelija ja työskentelen Suomessa. Alussa kaikki tuntui uudelta ja vaikealta. Kieli, sää ja kulttuuri olivat minulle isoja haasteita. Opiskelen suomen kieltä joka päivä. Luin kirjoja, käytin Duolingoa ja puhuin suomea töissä. Harjoittelen nyt lähihoitajan työtä MS-talossa, jossa hoidetaan multipliskleroosia sairastavia asiakkaita. Olen oppinut paljon asiakastyöstä ja hoitotyöstä erityisesti neurologisten sairauksien parissa. Hei, pidetään tauko. Joo, no niin hyvä idea, mennään. Työkaverit auttavat ja kannustavat minua, en ole enää yksin. Olen ylpeä siitä, miten pitkälle olen päässyt. Suomi on nyt toinen kotini. Ulkomaalaisena työntekijänä elämä ei ole helppoa, mutta se on mahdollista. Älä koskaan luovuta. Kiitos kun katsoit. Moikka!